No niin, moikka. Ja tässä videossa mä voisin tehdä tämmösen pikku scooter checkin mun scootista. Ja okei, no niin, aloitetaan ylhäältä. Eli Odin softi käsigripit. Sitten tää Blunt Reaper V3 tanko. Sitten onks tää nyt Bluntin tämmönen vihreä tuplaklämppi. Sitten 2 honeycorea. Siinä ja munainen, älkää ihmetelkö, mä oon vähän spraymaalannut. Sitten on kai Finscooterin hedu alhaalla myös. Sitten onks toi nyt Etikin Legion V2 forkki. Ja sitten mulla on tää Longway Kaisa, minkä mä oon spraymaalannut. Ja mulla on aika kivat crackit täällä. Kommentoikaa tähän videoon, mitä videoita haluaisitte nähdä, niin mä koitan toteuttaa ne. Mut joo, tässä oli tämmönen pikainen video. Moikka!